Mä oon nyt päässä huomasin, että tässä kuvassa on tehoskillinen kortti. Keltainen kortti on tullut perseeksi. Ja hetken se tuolla takana. Ja se heittää sen pois. Keltainen kortti on ihan turha. Joo, kyllä siinä se, siinä se sininen jo lentää. Katsotaan punaista, kun se pitää vittua tästä. Kato se pyykii perseeseen siihen. Aivan oikein. Alistar näyttää just siitä, että tää on niinkö niin kyllästynyt niinkö venäläisiin jonneen, että Inno on just moneen. Vittu saa! Nyt flippaa. Aika. Joo, meillä on helikopteri. Ja tällä kertaa muista nostaa trinketit, wow. Oh. Edistys. Muista mun naapotti oli. Tästä eikö muuttu? Ei! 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 Tää on niin huvittavaa, kun näkee. Tää on box. Out siis. Tuu auttamaan. Et vittu. Tarkoitatko fiidaamaan? Ei, sun apua ei kai A, millä ihmeellä toi muka osuu? Millä ja toden... Millä... Ei oo sanoo, saa ottaa, saa ottaa... Apua. Mä tulen. Oh shit! Outplayed! No niin, siinä tuli sitten jinksi. Tapetaan se jinks. Ei, mä en tapa ketään näillä heloilla. Moi häkissä! Ei tee mulle häkkiä. Nyt! Oi, vedä settiä. Nyt! Apua, se dragoni hyökkäs mun kimppuun! Apua! Oh, nice! Plussalla! Voi olla paras päivä. Lisää hiiliä, nyt sitä hiiliä. Tännehän tulee joku paska, joka yrittää tappaa meitä. Tapa se jinksi. Ai, Bloodpool! Kiitos! Pois! Apua! Ei, tule. Ai jaa! Koska musta tulee tästä lähtee vaan... All the skills! Hei, Mundo! Mundo takaisin! Mundo tänne nyt vittu! Lololololol, nyt tapetan se, jinksi! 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 Tänne! Lol! Nyt se Veigar! Mä voisin ottaa sen jinksin kiinni, koska... Kukaan ei pysty juosta muuta pakkoon, siinä se juttu onkin. Hei Jinx! Mundo! Takaisin Mundo! Mundo takaisin nytten! Ai! Tämä ei ole reilua peliä! Saanko Mundon? Ai, outplayed! Outplayed, motherfucker! Apua! Oh god, them clutch moves! Clutch moves! Mä näin siellä on low HP. No siellä on joku vittu 5 HP. Oh god! Ai, siitä menee Jinx ampuu ohi! Jinx... Pasiossa konnittaa aina settiä! Ketästä? Se vähiten on... Ohoho! Hei, johdata se tänne, mä tulen. Ei, älä johdatakaan, kuole sitten. Hei, se mun kuolta. Veigar, moi! Sulla mun tuolla on karvanen kieli, se on kovaa. Ei!
Tää on lähes voitettu. Joo. Hei jinksi! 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 Valkinstil. Sinä mursu paska se. Ei tänne näin nyt! Jinksi tänne näin! Jinksi tänne näin! Val... Ja nyt Mundo! Mundo tänne! Mundo! Apua! Se sanoi box. Apua! Bloodpool! Toimi! Bloodpool! Mene! Ai! Episeni on laaseri. Laserit sattuu, kun niitä päin... Laserit sattuu, kun niitä päin juoksee. Voi olla. Katon, sillä on... Nyt veikakka! Veikakka! Tänne näin! Ai! Mä räjähdin. 5, 4, 3, 2, 1. Ei tästä Mundo! Tapas se nyt se Mundo! Oh. Nyt se Mundo! Mundo! Taivaa liikaa! Mundo! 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 Apua! Apua Mundo! Ai! Autsis. Nyt settiä. Me tarvitaan sitä settiä nytte. Ympäten kumisit kaukana läpitä. Ei odottakaa settiä tulossa! Ei! Hupsis.